tässä video. Vuosi sitten mä seurasin mielenkiinnolla, kun maailman isoimpia vaikuttajia aloitti nyrkkeilee. Mä kelasin, että tätä me tarvitaan Suomeenkin, ja aloitin pikkuhiljaa kysellä jengiltä, että kiinnostaisiko ottaa matsiin. Jos joku vaikuttaja lähtee kun mun kanssa kehää ja voittaa mut, niin saa 1000 euroa. Ja tänään tapahtuu. Ja erittäin paljon tervetuloa seuraamaan tänne Kestin hallille Full Blast Fight Nightia, jossa vaikuttajat nyrkkeilevät toisiaan vastaan. Kuvassa on 3 hienoa ja erilaista ottelua, joista ensimmäisenä kehään astelee TikTokkaajat, joista kumpikaan ei ole ennen otellut. Jännittää ihan perkeleen. Miten tää alkaa? Lähteekö silleen, että me tutkiskellaan aluksi? Vai tuleeko se ihan silleen full force, joka mun mielessä sit on silleen aika vitun kuumottavaa, koska se on aika mölliäjä. Se tulee silleen vitun force sieltä, että mitä mä silloin teen? No mä vaan mietin, että eka on nyrkille maahan. Jasse! Mä pystyn äijä shokki kohta pahasti. Näyttää hyvältä, mutta katsotaan miten menee kehään. Olemme valmis! Ensimmäisenä meidän astuu siniseen kulmaukseen Kale Shokkiäijä Azizi! Punaisen kukkaukseen Jasi Risana! Jännittää ihan pituksen. Bro, tää on mun eka kerta. Tsemppiä teille matsiin kummallekin. Siellä ollaan näköjään jo valmiita aloittamaan matsi, joten katsotaan miten käy. Sieltä lähtee herrasmies klikkaukset. Noniin. Molemmat mittailee alkuun. Risanaamio antaa muutaman mittaavan jabin selkeästi. Kalle lähtee ottaa keskustaa haltuun ja Risanaamio kiertää hyvällä liikkeellä Kallen ympärillä. Sieltä Kalle osuu ensimmäisen jabin ja antaa heti komboa perään. Taisi olla ensimmäinen jabi ja sen jälkeen takasuora perään, joka vähän taisi sinne osuakin. No niin, ja Risanaamio on tainnut nyt treenata vapaa ottelua, sillä sieltä mielestä lähtee ensimmäinen 2 jalan kaato. Nyrkkeilyhän kuitenkin tällä kertaa lajina, joten se ei ole vaihtoehto. No niin, sieltä lähtee taas molemmat lyö kovaa ristiin. Kalle pääsee nyt vähän niskan päälle. Antaa sieltä tiukkoja pommeja. Näkee, että pizzalapio on kannettu ja rautaa on nostettu salilla. Ei ole mikään pieni kaveri vastassa ja kokoeroahan tässäkin matsissa on aika paljon. Heti päälle. Kun Risanaamio puolustaa ja Kalle antaa tuttuun tapaan painavia koukkuja. Sä et saa mennä tonne maahan. Joo, mä tiedän. Ja rehellisesti vaan, jos ei halua mennä, niin ei mene. Jos tulee vielä tilanne, että sä annet kyykkyyn, niin sitten mä keskeytän. On enemmän se naama, se annet. Aloittajat pois jäädystä! Ei mitään. No niin, ja toinen erä alkaa. Taas lähdetään mittailemaan ja Risanaamio lähtee. Risanaamio lähtee omilla aloitteilla siellä 1-2. Sitten tulee takakättä. Etukäden jabia. Mutta Kallella silti edelleen keskusta halussa. Nyt Risanaamio liikkuu hyvin. Ei ole välttämättä ihan niin painava isku. Pieni katko siihen kuitenkin. Matsi jatkuu. Kalle jakaa painavia koukkuja. Risanaamio paino tohon peksyt. Yrittikö Risanaamio lähteä päällä seisontaa tossa tekemään? Mä sanon, mut mä oon rakkauden mies, mä haluan lyödä. Tämä mä opin sen vittu tästä. Hyvän urheilumielen hengissä. Voitto meni luovutusvoitoin siniseen kulmaukseen. Kale Azizi! Kyllä, Kalle Shokki Azizille siniseen kulmaan. Hieno voitto, hieno taistelu molemmilta. Koko ero ja painautta Kalle päädystä ehkä oli tällä kertaa vaan liikaa. Hyvä Kalle, hyvä Shokki mies. Kiitos meikäläisen puolesta. Tästä matsista oli ilo päästä selostamaan tää teille. Ja toivottavasti meillä on vielä hienoja matseja.
tänään. Mä kysyn, sulla on monta chanssiä lähteä pistää polvi maahan ja jättää matsi kesken, mutta sä väänsit oikeesti ihan rehtiä sanaa. Sä väänsit helvetin kovaa tossa. Mitkä sulla fiilikset kehässä? Siis suoraan sanottu vitun kuumotusmeininki. Mä olin straight up, tietsä, mikä se on selviytymismoodissa. Ja sit kun tietsä, Kalle tuli tälleen, niin mun tuli välillä vaan sellasii niinku ihan rehellisesti pakokauhun tunteet, että mitä mä teet. Varmaan näit, mä menin tuon haarojen välissä niinku hiiri tai jotain. Opi yhden jutun. Mä en tuu tappeleen, bro. Mä haluun jakaa rakkautta. Mä en pysty tapella. Tietysti kun mä oon tuolla kehässä, tekis mieli halaa ennen kuin lyödä. Aika kova pommitusta tuli tota. Sun plääni on laittaa tänään shokkiin ja sä taisit onnistua siinä. Mitkä sulla oli fiilikset kehässä? No siis fiilis oli kun Sanna Marin, mutta siis tosiaan oikeesti, toi oli mun ensimmäinen matsi ja ottelu. Mä en ole ikinä tappellut missään, mä en lyönyt ketään. Mutta se oli vähän niin kuin kissa ja hiirileikki. Kyllä, ja täytyy arvostaa, että ei ole fiilis tapella, vaan ennemminkin urheilla ja otella. Kyllä. Tää oli rakkautta he vaan. Kyllä, rakkautta kollegoille. Todella hieno urheilullinen matsi. Onneksi olkoon voittaa vielä. Päästään toiseen otteluun, jossa tänään on vastakkain Turun Pugi ja Andy Nyro. Siis sä teit se toisen kehän yks vasta yks, ei siinä mitään. Hei, tää oli vaan niinku pelihenki, muistakaa aina. Joo. Mä haluttiin nähdä, että osaako TikTok-pelejä tapella. Hullua. Kalle pisti kyllä niinku shokkiin, se lupas laittaa shokkiin, se laittoi shokkiin. Mä en halunnut nähdä sun ja Kalle matsi. Tätti, milloin Daniel vastaa Kalle? Pitääkö me ottaa Kallen kanssa uudestaan? Joo. No äskeinen matsi, jos ihan totta puhutaan, niin toisella oli Aako ja toisella oli Ritsa. Poispäin. En olisi jännittänyt niin hirveästi muuta kuin vasta tänään, kun tämä hype on alkanut. Onneksi mulla on paku tässä näin. Hän on antanut hyviä vinkkejä, millä mulla on saatu. Mulla on aika luottavainen fiilis. Juuso Turun Jokinen! Voittaa tämän matsin, on 100-0! 100-0 voittotulos kurkuun tänään! The Andy Belaton mies Pyro! Hyvä, sit kulmaa. Väistäkää kehät. No niin, näin ollaan valmiita aloittamaan striimaajien hegemonia-kamppailu, nimittäin Andy Pyro vastaan Turun Pugi. Me vaan! Ja kaikille lienee selvää kyllä myöskin se fakta, että tähän otteluun tietysti on ainoastaan yksi ennakkosuosikki, vaikka Andyhän tunnetaan Utajärven seksikkäämpänä miehenä, niin fakta on se, että mä noin kahta päältä pidempi Turun Puki. Se on hyvä, jos mies ei leikki Andy Pyroa täysin suikaleiksi tässä kamppailussa. Ainakin alun perusteella näyttää siitä, että punaisen sortseissa mä tänään otteleva Andy Pyro. Hän on lähtenyt tähän kamppailuun voittamaan ja sai itsensä muutaman läissyn myöskin perille saakka. Kyseessä on pitkä 3 erän mittainen taistelu. Niin jossa sitten loppujen lopuksi katsellaan, kumpiko seisoo pystyssä vai seisooko kumpikaan. Muista mitä meneltiin. Hyvä! Muista mitä opeteltiin. Ihana Jappi! Paketti! Paketti! Huomataan
kyllä se, että mä tuo muutaman kuukauden vastakausi, minkä Andy otti tähän alle nimenomaan tätä hegemonia kappalua silmällä pitäen. Se oli ensinnäkin tarpeellinen ja se on myöskin tuottanut tulosta, mitä Lukko pysyy kohtalaisen hyvin pelottavan näköisen turkulaisen kyydissä. Miten kauan Andy tässä selviää hengissä, nimittäin tuon näköinen kaveri, kun alkaa antamaan niin sanottua siipaletta, niin siinä tulee kyllä helposti kyllä kotiin. Ikävä, mutta hyvin Andy Pyrö taistelee ja on itse asiassa vähän enemmänkin hyökkäyskannalla tässä, kun Turun Puki joutuu väistelemään ja joutuu myöskin suojaamaan. Ja sen jälkeen katsellaan, kumpikin tästä nyt sitten ensimmäistä kertaa pääsee kunnolla huojuttamaan. Ottelun edetessä huomataan myöskin hyvin se, että kyseessä on äärimmäisen rankka urheilulaji. Eli pelkästään nakkikioskin tappeluun siitä nyt ihan ei voida verrata, vaikka varmastikin tällaisella liikkeellä siellä voitaisiin hyvinkin pitkälle pärjätä, niin... Hyvin myöskin Andy Pyrö taistelee. Iskuja saadaan perille saakkaamaan. Ja sitten tuima ilmeinen Juuso antaa myöskin iskuja takaisin. Nyt mennään vähän vyön alle siellä Andy Pyrö toimesta. Ja nyt pitää tietysti myöskin muistaa se, että isku pidetään mielellään siellä yläkroppassa. Ja nyt joutuu myöskin Andy Pyrö pikkaisen nostamaan siellä suojausta. Ja sitten alkaa moukkari heilumaan oikealta ja vasemmalta. Ja perille menee yksi kerrallaan. Nyt kolmas erä teet vaan duuni. Japi, pikku odotus ja takimainen. Koska se lyö joka kerta sen. Japi, pikku odotus ja takimainen. Fiksusti kun sä ottelet, niin sä voitat. Fiksusti kun ottelet, niin voitat tämän. Näin kuuluu ohjeet myöskin turkulaisen nurkasta. Ja sitten ollaan valmiita tätä kamppailua jatkamaan. Tasaista on ollut vääntä tähän saakka. Ja molemmat herrat ovat hyvin pysyneet vielä tolpillaan kahdella jalalla, mutta mitä pidemmälle tässä nyt mennään, niin huomaa myöskin sen, että molemmat herrat alkavat olemaan väsymään päin. Ja nyt sitten alkaa Andylla olemaan vaikeuksia. Turun Puki iskee kovaa, iskee oikealta, iskee vasemmalta. Ja katsokaa Utajärven miestä, katsokaa Utajärven gladiaattoria, ei tunnu missään. Andy Pyrö antaa iskuja myöskin takaisin, vaikka vähän näytti jo hetken aikaa siltä, että ollaan puolittain jo köysissä, niin sieltä vain noustaan takaisin. Sitten alkaa kein niin sanottu kyttäilyvauhojen vaihe. Kumpikaan ei siinä ota niin sanottua vastuuta nyt sitten hyökkäämisestä. Ja nyt Turun Pukin vuoro sitten antaa. Ja nyt huomaa myöskin Andy Pyrön liikkeestä se, että alkaa olemaan pikkuhiljaa maitoa hieman reisissä. Edelleen kuitenkin molemmat herrat pysyvät tolpilla ja nyt menee vähän halailuksi. Ja sen jälkeen isketään Andy Pyrö puskee, kieltämättä puskee kiinni ja pyrkii pysymään vielä pystyssä. Mutta kyllähän tuossa näkyy myöskin se, että Turun Puki
ehkä on saamassa ottelua itselleen haltuun, mutta Nibro Taistelijoihin väistää hienosti ja sen jälkeen. Sen jälkeen ollaan jo kyseessä, ollaan jo kanveesissa. Puolitoista minuuttia sitten mennään ja taistellaan vielä viimeiset iskut. Ja nyt saa myöskin Andy Pyro hienosti iskuja perille saakka. Kyllä on tasaista tämä vääntö. Turun pukia ei paljon kiinnosta, sitten isketään uudelleen. Andy Pyro nyt osuu loistava oikea käden maukari. Uuttajärven direktööriä vain naurattaa, kun Juuso antaa. Valmennus antaa ohjeita tässä vaiheessa ja yleensä myöskin kannustaa suosikkejaan, kun viimeisiä iskuja ennen kuin ottelu alkaa olemaan päättyä. Päivähän näyttää siltä, että tyrmäysvoittoa kummallekaan sankari ei ole tulossa. Ja sitten Turun pukin vuoro antaa läisyä ja iskuja vaihdella puolia toisin. Ja halailuksi menee loppua kohden ja vähän näyttää siltä, että kumpikin sankari pysyy pystyssä ottelun loppuun saakka. Älkää lapset polttako röökiä. Viimeiset ohjeet myöskin lapsille, älkää polttako röökiä. Kyllä se on kylmää kyytiä, täytyy sanoa. Andy Pyro aivan loppu, mutta taistelee urhoollisesti loppuun saakka ja tuomariaan ja odotellaan. Kumpiko ottelijoista lopulta vie tästä hermeettistä kamppailusta voiton, ja se on Andy Pyro tuomariäänin 3-0. Uuttajärveen menee voitto Twitch-nyrkkeilykamppailussa. Väsyneet sankarit. Näin paskan ei mies ole ollut kyllä. Ei ole ollut varmasti koskaan. Mä oon silti tyytyväinen. Hyvä matsi, Sätti. Kiitos paljon taustaa, jonka Paku on voittanut koko päivä. Mä aamun tuli paskasin melkein housuun, mutta Paku sai mun se pienen tappelia kaivettu esiin. Ja ihan selkä suorana saa lähteä tää. Selkäsuoralla saa lähteä, kertoo Turun pukimme ottelun jälkeisessä haastattelussa ja valmennuksen kommentit. Eka erään me saatiin semmoinen pikkusykesokki tuohon vastustaan ja se ihmettelee, että missä ollaan. Ja kolmas erä meni sitten jo ihan selvästi meille. Mut toi toinen, noin sijasti kun parantaa. Mut mun mielestä niin 2-1, niin olisi pitänyt mennä meille. Aika uskomaton suoritus. 2-1 tuomari äänet olisi valmennuksen mukaan pitänyt mennä voitto tuonne Turun suuntaan. Mutta tuomarista on tuomionsa antanut. Ja sitten kuunnellaan Andy Pyron kommentit, mikäli mies pystyy enää puhumaan tässä vaiheessa. Näyttää vähän siltä, että Andy ei ole tässä vaiheessa enää puhetuulella. Ymmärrettävää, mutta voittaja on helppo hymyillä. Voitto, se menee tällä kertaa Uuttajärvelle. Tätä oli kiva katsoa. Mä oon liian vanha tähän. Mä en nyrkkeile enää ikinä. Mä jatkaan. Anteeksi, saisinko huomionne? Näyttääkin siltä, että tänään tulee vielä yksi ottelu. Nimittäin Khaled Azizi tuli ja haastoi minut ottelemaan nyt. Nyt! Vastaan. Legit, tänään ei pitänyt olla Danielin matsia. Tää piti olla siis niinku, tää oli feikattu tää homma, että niinku loppuu tähän tokaan matsiin, mutta kun mä otan tämän samassa mestassa kolmas matsi, mut yhtäkkiä ihan oikeesti mutsipää kautta. Daniel tuli tuolta, että Kalle haastaa matsiin, me otetaan matsi nytte. What the fuck, Daniel pitää ottaa Andreaksen kanssa. Ne matsaa tänään samaa iltaa. Tää on siistiä. Mielipide nyt, kun Aziz vei sun paikan. No Aziz, mä annan sille sen paikan, koska mä oisin vaatinut vielä aikaa, että mä en oo ihan kuseessa. Miten sillä riittää voimat tällä ase? Kalle on kovassa kunnossa ja sillä on nyt itseluottamusta, kun se pärjäsi niin hyvin tuossa ekassa ottelussa, mutta mä väitän, että Daniel on myös kovaa. Ei, no comments. Mä en pitää tästä. Mua pelottaa ihan sikana. Mä en edes todellakaan halunnut. Sillä on vielä se vekki kasvoissa, joka ei ole parantunut. Ei niinkään. Kunto riittää vielä. Se oli alku lämmittely, mitä me vedettiin. Alkaa niinku toinen kierros. Niin. Nyt mä pistän koomaan tällä kertaa. Kalle voittaa. Miksi Kalle? Näit sä tuon äskeisen matsiin? Daniel. No se on semmonen mystinen fighter. Ja mä olin tuon Kallen kanssa äsken. Ei se niin kovaa ole. Okei. Okay. Tuli vähän yllättäen tää. Mä oon tottunut yllätyksiin. Ongelma tässä se, että mä oon järjestänyt tää iltaa koko päivän, niin mä oon vähän nestevaiheessa mennyt kerran syömään.
ei kai se. Tää on nyt vaan täks pehmentely, kun me hävitään, niin sit mä voin sanoa minkä takia. Toivottavasti ensin tervetulleeksi siniseen kullaukseen Kaleb Shukrian ja Azizi. TikTok painoluokan voittaja vastaan Daniel Kuhlman! Miten sä reagoit siihen, kun Kalle tuli sanomaan fight me bro? Ei siinä voi sanoa ei. Käännä kamera ja näin päin. Tyrmää Aziz! Selvä! Tervetuloa seuraamaan Aziz Kalle, Shokia ja Kalenin ja Daniel Iso D. Aholan välistä nyrkkeilyottelua. Saman tien päästään itse actioniin. Molemmat vähän testailevat. Okei, ja sieltä ensimmäinen pusu suoraan otsaan. Tosta jää jälki, ehdottomasti. Oho, nyt on kyllä aitoa nyrkkeilyä. Ei mitään turhaa halimista. Saman tien mennään itse asiaan. Herran jestas! Tää on kuin nakkikioskilla Orimattilassa konsanaa. Nyt on kyllä... No niin, okei. Tässä nyt ei selvästi näytä olevan mitään hirveän kovia teknisiä taistelijoita ringissä. Onneksi tuolla on kuitenkin tuomari paikan päällä GoPro-otsessa. Yleisölle tulee neuvoja, mutta en saa ainakaan itse yhtään selvää, että mitä siellä oikein selostetaan. Okei, tilanne hieman rauhoittuu, molemmat vähän ottaa etäisyyttä. Ensimmäiset energiat on saatu ulos, 10 sekunnin knockouttia ei tullut. No niin, Aziskin pääsee vähän mukaan tähän. Varmaan heräs niistä ensimmäisistä osumista, että okei, tänään ollaan nyrkkeilemässä. Noin. Sieltä Daniel ottaa vähän vartaloa. Okei! Nyt Aziskin alkaa saada iskuja läpi ja on muuten aika okei! Daniel vastaa saman tien! Kyllä tässä jompikumpi putoaa tänään, hyvät naiset ja herrat. En itse haluaisi olla kyllä kummankaan shortseissa. Oi, en uskalla itse katsoa. Mä oon selostaja, mun on pakko katsoa. Noniin. Tosiaan, Aziz on kova harrastamaan urheilua. Snappinsa mukaan hän käy 3 kertaa päivässä punttisalilla. Daniel ei ole hirveästi tuonut ilmi treeni ohjelmaansa sosiaalisessa mediassa, mutta selvästi tietää mitä tekee. Sieltä niin taas vaihdetaan pari osumaa. Ahaa, siis vähän hymyileekin Danielin suuntaan. Daniel on ollut kyllä koko ottelun ajan hyvin naama peruslukemilla. Sieltä pieniä heijareita lähtee taas molempiin suuntiin. Onko tässä mitään erätaukoakaan tulossa vai onko tämä niin sanotusti, kuten ennen vanhaa Roomassa, kuolemaan saakka? No, toivottavasti ei. Kuunnellaan, mitä siellä oikein neuvotaan. Hän huomassa ja peste ei ole hirveästi kuuntele. Sä et kuuntele mua. On rauhassa. Älä kiinni. Toi, kun sä nostit, sä kuunnellaan ihan koko ajan. Nyt ihan rauhassa. Sä lyöt sitä ja pää helattaa. Jos sä huomaat, että sun pää helattaa. Me tekee ihan mitä vaan. Vähän liiku siinä. Aja sitä köysiä. Anna sinne lyöntä. Siellä on kyllä valmentajat sitä luokkaa, että onkohan koskaan katsonut edes nyrkkeilyä. No, selostaja kuuluu samaan ryhmään, että turhaan mä tässä kuittailen. Okei, Daniel on vaihtunut hieman taktiikkaa. Ei tähtää enää päähän, no niin sieltä se pääosuma sitten tulikin. Mutta joo, kyllähän toi ikävältä tuntuu toi vatsaosumakin. Uskon hyvin. Jaha, nyt siirrytään tämmöiseen odotushyökkäykseen. Nyt Azizilla on 360, herra jestas. Trickshot kansalle vähän viihdettä kanssa. Molemmat selvästi ottaa aukkoa, kerää vähän energiaa ja sitten hyökkää täysillä päälle. Oi, Azizilla alkaa kädet pudota. Sen verran mä oon nyrkkeilyä seurannut, että se on huono merkki, alkaa tuntua. Onhan tässä jo jonkin aikaa heiluttu. Herra jestas, jos semmonen Azizin heijari osuu Danielia päähän, niin se on kyllä sitten testamenttia tulille niin sanotusti. Tää voi kyllä mennä molempiin suuntiin. Tää on todella tasainen mittelö. Neuvoja tulee taas kerran ringin ulkopuolelta. Tässä alkaa itselläkin vähän käsitärisyä. Herran jestas, kumman tämä vie?
Danielilta pieni pusu taas naamaa. Ja mä sanoisin, että Daniel on... Oi, okei, nyt on tasoissa. Nyt on tasoissa. Molemmat on saanut aika hyvin perille lyöntejä. Jos pisteytykseen mennään, niin aika tasainen tilanne on tällä hetkellä. Oi, Asisilla vähän pyörähtää ja Daniel on melkein kentän ulkopuolella. Vihdoin tuomari tulee väliin. Herra jästäs, tätä on ohjattu. Tässä on kyllä erittäin suuri panos. Nimittäin voittaja saa Turun herruuden. Molemmathan herrasmiehet ovat Turusta kotoisin. Me siinä naama edes, me siinä kroppaan lyömään. Lähdytään tuohon. Kunniaa jaetaan tänään, mutta kummalle. Nyt alkaa näyttää hieman väsyneeltä, mutta erätauko tuleekin hyvään vaiheeseen. Kalle jaksaa vähän hymyillä vai onko tuo irkistys? Tämä on kuitenkin silleen, että sä oot hallinnassa ja se on ihan poikki. Se hengittää sun kautta kaikki paskaa. Ei maistu vesiäsi sille. Se on näin, koko ajan. Se venaa sua. Mene siihen naama eteen näin. Anna sieltä. Sä saat kyllä tyrmättyä, sä asut yhden oikeen. Koska sille heilahtaa pää täysin. Se menee ihan paskaa. Just niin. Danielin tiimit asukaa täynnä täysiä turisteja. Ja sieltä mennään kolmanteen erään. Taas kerran lähdetään vähän rauhallisemmissa merkeissä. Mutta vihjettä tänne on tultu tekemään. Molemmat hakee sitä kontsaa. Sitä highlight-klippiä, kun toinen nukahtaa kanveesiin. Noin. Otetaan tästä etäisyyttä. Kädet heiluu, osumaa. Herra jestas, nyt te kyllä molemmat laittaa niin paljon kuin lähtee. Etenkin Asisilla lähtee kyllä suojaus täysin alas. Mutta kyllä noi, jos joku noista osuu kunnolla, niin Daniel on unten mailla. Nyt taas Asisi vetää 360. Trickshotista ei saa pisteitä tässä lajissa, ainakaan tietääkseni. Oho, Asis lyö Danielia ja kaatuu melkein itse siitä. Nyt maitohappot on kyllä vallannut molempia taistelijoiden kropat. Näkyy siinä, että suojaukset on aika lailla kadonneet molemmilla. Nyt se on vaan siitä kiinni, että kumpi jaksaa ottaa iskuja naamaa enemmän. Täytyy kyllä tässä välissä sanoa, että arvostaa molempia taistelijoita. En itse kyllä ikipäivänä menisi tuohon kehään. Edes yksin. Kyllä huomaa, että Danielin kehon kielestä päätelee. Hänellä on... Oi, nyt tuli osuma ja Asisi on maassa. Mitä tapahtuu? Vettä korvista. Mies on hanskat pystyssä aivan loppu. Ja Asisi näkee unia. Laskee lampaita. Huh, matsihan se loppu pamauksella. Ei hätää. Täällä me ollaan molemmat elossa ja vieläkin parempi ystäviä. Kyllä, todellakin. Toivottavasti tykkäsit videosta. Ja muistakaa pitää pelihenken ylle. Tää oli vaan tämmöstä somevaikuttajan pelimittaa toisista, miten me pärjäämme siellä häkissä. Kaikki meni hyvin. Täällä me ollaan nyt yhdessä. Ei mitään. Peace. Ja kiitos vielä videon mahdollistaneelle sponsorille. Kerro vähän jengille, jos niitä kiinnostaa lähteä tämän jälkeen vaikka nyrkkeilemaan tai boksiin. Mitä kaikkea täältä löytyy? Täällä löytyy nyrkkeily, tainyrkkeily, rassi, jutsu ja vapauttelu. Ja alkeiskurssit pyörii jatkuvasti. Tulkaa mukaan. Peace.